Tervetuloa uuden videon pariin. Taas mulla on makea haaste. Mä en tiedä mitä hittoa mä oon taas tekemässä oikeesti. Mutta netissä löytyy kaikkea kivaa. Ja sit kun sä niinku katot, että 1,7 kiloa daimia, tää on ihan todella hyvä idea. Ja sit sä tilaat sen. Ja sit kun se tulee paikan päälle, niin sä ihmettelet, että mitä järkeä tässä on. Mutta ikävä kyllä, tämä ei oikeasti ole tällainen 1,7 kilon daimilevy, vaan täällä on sisällä pienempiä versioita. Kaloreita tästä laatikollisesta daimeja tulee 9000 about. Laskinkohan mä ihan 8000-9000 kaloria, kilokaloria. Miten mä tän avaan? Hintaa tälle daimilaatikolle tuli itse asiassa vaan 25 €, koska mä tilasin sen alennuksesta, kun tää on menossa vanhaksi. No niin. Daimiodo. Mitä? En mä tällaista odottanut. Daimia 1,7 kiloa. Tänään mä yritän jotain erilaista, eli mä en ole valmistautunut siinä mielessä tähän mitenkään, koska tässä on ruokaa vaan 1,7 kiloa, joten mä oon syönyt ihan normaalisti päivän. Ja toivottavasti mulla ei tule tästä mitenkään hirveän huono olo, mutta kokemuksesta Tobleronen perusteella voin sanoa, että tällainen kova suklaa ei tule helppoa. Aikaa lähtee. Voi Jeesus nyt. Jaa, täällä oli lisää vaan pieniä. Daimi on hyvä. Tervetuloa uuden voiceoverin pariin. Tässä mulla on siis 1,7 kiloa kivikovaa daimisuklaata. Mä luulin, että siellä olisi ollut sisällä 20 tollaista daimisuklaalevyä tai jotain vastaavaa, mutta siellä olikin noita patukoita, joten toi asettelu ei tullut niin siistiksi kuin mä olisin sen halunnut, koska mä en sitä tiennyt, että ne on patukoita. Joka tapauksessa tässä alkuun mä olin niin iloinen, että mä pääsin tekemään tätä. Noi daimit oli niin törkeen hyviä, sit siihen kahvia ja maitoa päälle, niin ai että, oli mukavaa. Siis maitoa ja daimia, ei että. Ei tää näytä mitenkään hirveän paljolta. Ainakaan mun mielestä. Joo, tossa vaiheessa ei näyttänyt paljolta. Mä olin syönyt 1/3, eli 2/3 oli jäljellä. Mä pistin ne tohon laatikon päälle sitten riveihin ja siinä vaiheessa se rupesi näyttämään todella suurelta määrältä ja mä olin ihan varma, että mä en tuu onnistuu, mutta aion antaa sille parhaani. Mä voin aika varmaksi sanoa, että on niin tässä vaiheessa, että on yksi tästä tyhmempiä ideoita, mitä mulla on ollut. Seuraavaksi voitte huomata, kun rupean olemaan epätoivoinen, niin sit lasketaan, että kuinka paljon niitä on vielä jäljellä. ...24 minuuttia mennyt. Olen puolessa välissä haastetta. 30 näitä pikkusta vielä jäljellä. Alkuun niitä oli 60. Joo. Herran jumala, toi maito maistuu hyvälle.
4 daimia samaan aikaan. Tämä on sitä innovaatiota. Tosiaan, koska joku kysyy kuitenkin kommenttiosiossa, että mistä tää on tilattu, niin tää on Urjalan makeistukusta, mutta ilmeisesti sieltä ei enää näitä saa. Tääkin oli menossa vanhaksi, jonka vuoksi tää oli alennuksessa. Nyt pitäisi vetäistä sellainen joku supermies-moodi päälle. Nyt on ottamassa daimit miehestä voittoa. Siis tässä on vielä... en valita. Nyt Jesse, keskityt syömiseen. Nää on kyllä taas... Jesse, et sä tee ku jotain helppoja maitohahka ja maitohahka. Ei jotain. Tässä vaiheessa mun hajoaminen on käsin kosketeltavissa. Ja daimi taivaasta on tullut daimi helvetti, mutta minä päätin, että tämän kaiken tuskan jälkeen minä haluan myös suoriutua tästä haasteesta. Onko se tuoda mulle vielä kahvia, jos sitä on? Vielä viimeinen kupillinen kahvia. Mä oon kyllä puolet välissä hyvin vahva, että mä feilaan tän. Ja sen jälkeen on ollut jatkuvasti hyvin vahva, että mä feilaan tän. Mutta... näyttääkö tää teidän mielestä suurelle määrälle? Ei varmaan näytä. Mutta minulle se kyllä näyttää. Jesse, sä syljit ne suklaat sinne maitotölkkiin. Tässä on kestänyt huomattavasti pidempään, mitä mä odotan. Tietokone väitti, että akku on vähissä, joten katsotaan, että saadaanko syötyä ennen kuin se sammahtaa. Viimeiset lähtee, herra jumala. Miten mä oon päässyt näin pitkälle? Varmaan kun on mennyt tunti 10, mutta kyllä, pannullinen kahvia, 2 litraa maitoa ja vettä myöhemmin. Minä onnistuin tässä haasteessa. Muista painaa tykkäysnappia, jos tykkäät daimista ja jos en tee enää ikinä makeita haasteita.
Mä tein sen. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Jumalauta, mitä sementti. Halleluja, halleluja. Ihmiskunta on pelastunut. Herra Jumala. Aikaa meni melkein tunti 15. Mutta mä tein sen. Mä en tuu ikinä tekemään Daimi-haastetta kyllä. Tai ainakaan Daimi-suklaalevy-haastetta. Herra Jumala. Herra Jumala. Mut mä onnistuin siinä, niin mä olin ihan super tyytyväinen, koska jos mä en ois onnistunut, niin mä olisin ehkä aina vähän miettimään, että vitsi pitää kun tehdä se joskus uusiksi, mutta nyt mä onnistuin siinä. Alku oli tosi mukavaa. Sanotaanko, että 1/3 sen jälkeen, tai ehkä ensimmäisen 5 jälkeen mä olin silleen, että tää ei ollut kyllä mikään hirveän hyvä idea. Mutta siinä oli 9000 kilokalorin edestä daimia ja maitoa. Tuli ehkä joku 700-1000 kilokalorin edestä. Eipä siinä. Kiitoksia oikein. Eipä siinä. Kiitoksia oikein paljon katsomisesta ja se on moro.